No niin, tervetuloa taas paikalle ja minä olen Misto Maru. Ja tämä on taas tämä minun blogikalenterin ja tällä kertaa minulla onkin teille yllätysvieras. Paikalla on nimittäin herrasmies. Morjesta vaan teille kaikille. Minä menen nimellä Losmoppi. Niin että ei sen kummempi, jatketaanpa tästä. No niin, siis käymme tällä kertaa läpi luukut 4- luultavasti vedetään 8 asti tällä kertaa. Niin. 8 asti vedämme luukut, koska olemme edelleenkin hieman jäljessä. Eiköhän lähetä siis. Luukku 4. Ärsyttävin anime-hahmo. Mä voisin tähän alkuun sanoa, että koska tykkään olla hirveästi vastarannan kiiski, että yleensä jos joku hahmo on hirveän suosittu, niin mä oon sitä vastaan. Mutta jos nyt tosissaan vedetään, niin se on Bleachin Orihime, koska se on vaan niin ärsyttävä ja käytännössä turhauttava hahmo. Entäs Losmoppi? No, minä en oikein tiedä, kun ei ole tullut vielä niin ärsyttävää kusipäitä vastaan, että vois sanoa, että se on ärsyttävi. Mutta ehkä joku, mutta tällä hetkellä ei tule mitään mieleen. Selvä. Sanot sitten myöhemmin, jos tulee mieleen, mutta siis nyt luukku 5. Anime, jonka olet katsonut monta kertaa läpi. No minä oon kahtonut sen Pokemonin ensimmäisen kauden aika monta kertaa. Jos se voi laskea. Voi sen laskea tähän luukkuun. No selvä. No mikäs sun? Luultavasti tuo School Rumble on kattonut sen 2 läpi, koska yleensä mä en katso mitään animea monta kertaa läpi. Siirryn heti seuraavaan. Sama täällä, mutta se Pokemonin ykköskausi, se on vaan niin hieno. Asia selvä. Asia on harvinaisen selvä. Selvä. No niin. Luukku 6. Paras Suomi-viittaus animessa. No tarviiko tohon edes sanoa mitään? No niin. Ja luukku 7. Anime, joka saa sinut nauramaan eniten. Minun kohdallani Nichijou, joka käy toisella nimellä Arki. Käytännössä itse en oikein osaa sanoa tähän mitään. Siis en yleensä, miten se nyt sanois, ei ole vielä sattunut sellaista kohdalle. Jotkut animet vaan on hauskoja, mutta en mä nyt kertaa ylös, että kuinka monta kertaa mä oon millekin nauranut. Sitten luukku 7, eli viimeinen luukku tässä blogissa. Tarkoittaa nyt 8. Aivan. Hupsis, siis 8. Hyvä, että korjasit Losmoppi. No ei kestä. Anime, joka saa sinut itkemään. Nyt tuli paha. En minä sinällänsä mä en oo niinku itkenyt mitään. Vaan semmonen, jos joku hyvä hahmo kuolee jossakin animessa, niin se on vaan yleensä, että voi. Mulla itse asiassa on yksi. Yksi ja harva. Onko? Onepiese. Siinä kohtaa, kun se, mikä sen nimi oli, se Hintti Palleriina. Kyllä te tiedätte sen. Joutsen tohveli. Joka tapauksessa, kun hän kuoli siinä sen vankilapaikan lopussa, jätti ne kaikki ja uhrasi itsensä, niin se oli koskettava kohtaus. Sillä mä itkin. Ja tähän loppuun, että tällä kertaa kuule mitään korvien raiskausmusiikkia, vaan me yksinkertaisesti lopetamme tämän tähän. Että hei, se oli siinä. See you later, whatever.